Pate ja Pete. Tuolta tuli ensimmäiset asiakkaat. Päivää. Ottaisimme 2 jäätelöä. Tulee tuossa tuokiossa. Se on 2 epeä. Kiitos. Olipas hyvää jätskiä. Muuten Pate, mun piti näyttää sulle yksi juttu. Mikä? Sehän on kartta. Seurataanpas sitä. Siinä se on. Sieltähän pääsee mystiseen aareluolaan. Mut se pitäisi räjäyttää. Tuollahan on pommeja. Mitä sinä teet? Mä räjäytän koko paska. Nyt alkaa paukkumaan. Venei! Tulipas sitä nättiaukko. Satsampi! Venei! Tästä tulee. Fight! Venei!